Joo, kyllä. Näin on. Mutta pitääpä hei kuule miettiä. Noin. Yes. Moi. Joku puhelin myy taas. Joo, tervetuloa takaisin tälle kanavalle, joka on se ykköspaikka, josta löytyy nämä hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Ja jos tää on nyt kokonaan uusi tuttavuus tää kanava sulle, niin ihmeessä tilaa se, käy tykkäämässä, laita hälytykset päälle ja laita kommenttia tai mitä tahansa. Tai edes vaikka joku noista. Olen tyytyväinen sitten näin. Alright. Eli jos toi äskenen niin tuntuu jotenkin niin tutulta tuommoinen skenaario, että sitten asiakas, jonka kanssa sitten niin puhut ja se sanoo sitten aina yhtään, että no pitää nyt sitten vähän miettiä, että kattellaan tuonnempana, noin moi, sitten sille älä sulje puhelinta vielä. Okei, no mut hei, käydään sitten niinku asiaa, eli niinku, ellei se nyt käynyt tässä niinku mitenkään niinku ilmi, että kun asiakas sanoo, että minun täytyy miettiä. Eli lähdetään taklaa toi vastaväite nyt sitten ihan käytännössä. Eli tästä löytyy sitten niinku ihan muutama vinkki nyt sitten siihen. Eli kun se asiakas sanoo just sitten niinku sulle, niinku, että oot hyvin niinku argumentoinut ja kaikkea, niin asiakas sanoo sitten, että no, minun täytyy nyt miettiä, että tai minun täytyy kysyä vaimolta tai miesystävältä tai tyttöystävältä tai jotain tai naapurilta tai jotain tämmöistä, niin kokeilepa jotakuta näistä sitten seuraavaksi. Eli tästä lähtee niinku eka. Eli mun kollega Jere itse asiassa käytti, terveiset Jerelle, niin Jere käytti itse asiassa niinku tätä, mikä mun mielestä oli tosi, tosi hauska. Ja se meni niin kuin näin, että joo, että me ollaan niin kuin mietitty tämä asia niin kuin ihan sun puolesta. Ja sitten se kysyi heti kauppaan, että voidaanko laittaa. Ja toi toimii itse asiassa niin kuin yllättävän hyvin. Sitten sillä lailla, että kun mä istuin ihan niin kuin hänen niin kuin välittömässä läheisyydessä siinä, että kun mä kuulin aina, kun hän käytti sitä, niin kyllä sieltä niin kuin sitten tuli, että joo, no, nauhoitan tästä sitten vielä tilausvahvistuksen, että vastatkaa muutamaan kysymykseen. Mä olin ihan silleen, niin kuin, wow, että aika kova. Että kyllä mäkin sitten niin kuin välillä uskalsin niin kuin käyttää tätä samaa vastaväitettä kanssa, mutta se vaatii ehkä vähän sitten semmoista, niin kuin, että pitää olla vähän niin kuin rohkeutta sitten niin kuin tehdä näin. Ja sen takia niin kuin rohkeat ihmiset just niin kuin otetaankin niin kuin huomioon tämmöisessä niin kuin puhelinmyyntipelissä, että he saavat tässä niin kuin hyviä tuloksia, erinomaisiakin jopa. Okei, no se siitä ykköskohdasta. Ja sitten toinen hyvä vastaväite on sitten sillä tavalla, että onko nyt sitten niinku jotain niinku tiettyä juttua, mikä tässä niinku erityisesti sitten niinku mietityttää, että onko se niinku nyt sitten niinku tuote, vai onko se sää, vai onko se yritys, vai onko se minä. Ja sitten tietenkin siis odotat vastausta. Ja siis sillä vastauksellahan nyt ei ole niinku merkitystä, että mikä sieltä nyt takana sitten niinku ikinä niinku, mikä sieltä nyt sitten ikinä niinku tuleekaan, niin sitten jos se sanoo vaikka sitten silleen, että no joo, se varmaan johtuu säästä, no sitten sanoo vaan vaikka, että no hienoa, että voidaanko laittaa, että tämän hintahan oli tämän ja tämän verran. Eli kysytään aina sitä kauppaa sitten näin. Kolmantena on sitten niinku tämmöinen hyvä vastaväite on sitten kanssa se, että kun se asiakas sanoo, että minun täytyy nyt miettiä, niin sanoo, ei kai tässä nyt mitään miettimistä hirveästi niin kuin ole, että et hinta tällähän on ainoastaan niin kuin tämän verran per vuosi tai per kuukausi, mitä nyt sitten ikinä niin kuin myyt, että voidaanko laittaa. Näin. Ja sitten kanssa yksi ehkä niin kuin mun lemppari näistä kaikista on sitten kanssa se, että kun se asiakas taas sanoo, että no minun täytyy nyt miettiä, tai jotain muuta vastaavaa, niin sanoisit sillä tavalla, että no joo, että hei, että tässä ei ole kysymys mistään niin kuin naimakaupoista tai omakotitalon rakentamisesta tai huvijahdin tilaamisesta, että tämä on ihan yksinkertainen tuote ja hinta tälle on vain tämän verran kuukausi tai vuosi. Eli voidaanko laittaa näin. Että tuossa niin kuin tämmöisiä niin kuin hyviä vinkkejä sit siihen, että kun asiakas haluaa sitten niin kuin miettiä. Eli se villakoiran yli on se, että se haluaa oikeasti niin kuin päästä susta niin kuin sitten niin kuin eroon. Ja tai vaihtoehtoisesti sitten hän ei tarpeeksi niin kuin sitten vakuuttunut vielä sitten siitä tuotteesta.
Eli yritän luoda tämmöistä niin kuin hyvää huumoria, mutta semmoista niin kuin tiettyä päättäväisyyttä. Saat ihan valita jonkun noista, tai käytä vaikka niitä kaikkia sitten, että tällä lailla. Että kaikkia, en mä tarkoita kaikkia, mutta siis niin kuin ei ainakaan niin kuin yhtä aikaa, mutta siis niin kuin eri puheluissa. No, tajusit varmaan näin. Et kirjoita vaikka tuohon alas tuohon kommentteihin sitten, että miten noissa vastaväitteissä kävi. Jos sulla on joku oma, joka on nyt vielä parempi, ainakin omasta mielestäsi, kuin nämä mun ehdotukset, niin kirjoita sekin sitten kanssa tuohon alas, niin ihan mielellään sitten niin kuin noteeraan se, että voin tehdä tästä vaikka sitten niin kuin uuden version tästä videosta, että jos sieltä tulee jotain hyviä vastaväitteitä just tähän sloganiin, mitä asiakkaat sanoo, että minun täytyy nyt miettiä. Okidoki. Eli video oli tässä, eli tykkää siitä, tilaa kanava, kommentoi, jos on kommentoitavaa, laita hälytys päälle, eli siitä kelloikonista painamalla, niin saat sitten aina heti tiedon sitten nyt, kun uusi video on laitettu linjoille. Ja uusia videoitahan tulee sitten siis niin kuin aina se kerran viikossa. Hyvä. Ja sitten vielä toi mun Instagram-kanava, puhelinmyyntijutut kannattaa ihan ehdottomasti seurata. Laitan kaiken näköistä mielenkiintoista behind the scenes materiaalia, eli mitä kulissien takana tapahtuu, kun tein näitä videoita. Ja sitten kanssa niin kuin tämmöisiä niin kuin hauskoja myyntimeemejä. Eli ihan ihmeessä kannattaa niin kuin käydä katsomassa sitten sekin sosiaalisen median kanava. Ja esimerkiksi vaikka tilata se, jos olet tarpeeksi rohkea. Näin. Ei ole pakko. Okei. Eli, jos nyt tuntuu siltä, että tämä video nyt ei sun mielestä ollut niin kuin en mä tiedä mitä mä sanoin. Ei ollut tarpeeksi niin kuin hyvä. Eli jos tämä video ei sun mielestä ollut tarpeeksi niin kuin hyvä, niin toi varmaan toi video jo tossa on tosi hyvä. Ja sitten esimerkiksi niin kuin toi video tossa, niin sekin on kans jo hyvä. Mutta ehkä kannattaa kokeilla tota, tai sitten tota, tai sit tota. Tai kokeile vaikka molempia yhtä aikaa, se on aika kova juttu. Okei, hei, ja hyvää myyntiä, hyvää vointia ja kaikkea hyvää. Kiitos, moi!